Olen iloinen, että äh, saatin esille tämän, tämän yleisön näkökulman, koska nyt kun me kysytään suomalaisilta, niin, niin 75 prosentin luokkaa nyt viime vuosina, niin ihmiset ovat vastanneet myönteisesti väitteeseen, että Yleisradio tuottaa hyvin vastinetta verorahoja. Ei kaikista huolimatta kaikilla kunnioituksella on valtiollinen media, jota ohjaa poliitikot viime kädessä. Meillä on huono esimerkki ympäri maapalloa siitä, että jos on liian vahva valtiollinen media, niin se tuo tiettyjä ilmi ilmiöitä mukana. Mut kun kuppa... Esimerkiksi kippuille sen takia, perussuomalaisten kannatus on kasvanut, että perussuomalaiset on kuitenkin merkittävä vaikuttava voima. Nyt kun ne osallistuvat keskustelun ohjaajat tai johdollistakin pohdintaa jonkun verran, niin se koetaan ongelmana. Ja tervetuloa verkkouutisten keskusteluun. Tänään puhutaan Ylen rahoituksesta. Nimittäin perussuomalaiset on ehdottanut Ylen rahoitukseen merkittäviä leikkauksia. Ylen budjetti on tällä hetkellä noin 600 miljoonaa ja se raha tulee ihmisten ja yritysten maksamista yleveroista. Ja muun muassa Jussi halla on puhunut 140 miljoonan euron leikkauksesta, mikä tarkoittaisi, että jäljelle jäisi noin 460 miljoonaa Ylen vuosibudjetiksi. Ja Täällä mulla tänään vieraana Vesa-Pekka Kangaskorpi, keskisuomalaisen konsernin johtaja. Hyvää päivää. Päivää, päivää. Ja sitten vieressä Matti Apunen, Ylen hallituksen öö, puheenjohtaja. Päivää, päivää. päivää. Tota, Vesa-Pekka Kangaskorpi, sinä kannatat tätä Ylen leikkaamista, niin lähdetään liikenteeseen siitä, miksi. No, siihen, siihen on monia, monia syitä. Et jos ajatellaan suomalaisen kaupallisen median toimintaedellytyksiä, niin ne on heikentynyt erittäin voimakkaasti. Se tietenkin vaikuttaa että näiden kansainvälisen toimijoiden, Google ja vastaavien to toiminta, mutta myös yle niin kuin voimakkaasti paisunut budjetti ja resurssointi rajaa kaupallisen median toimintaedellytyksiä omalta osaltaan. Sama kuin kaupallinen media on tullut tehostamaan ja tehostamaan, saneraamaan, saneraamaan, niin yli on pystynyt kasvattamaan tämän veron kautta budjettiaan. Ja se muodostaa semmoisen epäsuhtaisen kilpailuasetelman tähän sisällöntuotantomarkkinaan. Kyllä. Tota, mikä sanoisit, että olisi niin sanottu nyt sitaateissa oikea ylen koko? Ja nyt puhun siis rahasta. Eli se on tällä hetkellä, budjetti on 600 miljoonaa, niin paljonko se sun pitäisi olla? No se on aika hankala sanoa siis näin yksioikoisesti. Ja sitten ensinnäkin nyt, jos tuossa viitattiin halla ja perussuomalaisten agendaan, että nyt me ollaan vähän niin kuin eri näkökulmasta liikkeellä kuin perussuomalaiset. Mä sen poliittisen puolen kokonaan sivuun, se ei niin kuin tavallaan ole meidän juttu, vaan mua kiinnostaa se, että miten tämä toimintaympäristö saataisiin niin tasapuolisemmaksi. Jos ajattelet, että Ylen budjetti on kasvanut viimeisen 10-15 vuoden aikana, niin kyllä sieltä varmaan 100 miljoonaa olisi aika helppo leikata pois. Niin. Mitä Matti Apunen tarkoittaisi, jos Yleltä leikattaisiin? No alun perin oli 140 miljoonaa, tämä Jussi halla mutta mennään tähän 100 miljoonaa. No tietysti. ensinnäkin nyt siis, mistä sä sait 600 miljoonaa? Öö, se on peräisin Medialiiton tiedoista. Öö, eli, eli, vuonna 2022 Ylen raho, julkinen rahoitus oli 506 miljoonaa ja se on sitten tässä kahdessa Se on 595 taitaa olla tarkka, eli sieltä, mutta pyöristin sen 600. Niin se oli vuonna 2022 se netto oli 505 miljoonaa. 506 miljoonaa, aivan oikein, koska siitä summastahan maksetaan veroa, mikä Ylelle ää, niin kuin osoitetaan, ja se summa on noussut siis vuositasolla noin 2-3 prosenttia. Se on noussut siis vähemmän kuin kuin tota, äh, elinkustannukset ovat nousseet. Se on noussut vähemmän kuin jossain kohdin. Nyt nousee 14 miljoonaa muistaakseni tälläkin vuotta. Totta kai, koska kantaluku on aika iso, niin 500 miljoonasta niin 3 prosenttia on 15 miljoonaa. Mm. Mutta ei se niin kuin prosentuaalisena nousuna, niin ei voida sanoa, että sinne olisi mitenkään kylvetty rahaa. Ja toisekseen, äh, sä varmaan VP muistat, että, äh, että 2010-luvun lopulla niin Ylen indeksi oli jäädytettynä useita vuosia. Ei tullut minkäänlaista korotusta. Sam, onko, sama, tämä, sama, on, sama, sama, onko 600 miljoonaa siis väärä luku? Samaan, samaan aikaan esimerkiksi urheiluoikeuksien ja vastaavien hinnat nousee täysin meistä riippumatta. Me joudutaan investoimaan uusiin teknologioihin, me joudutaan kaikki hoitamaan tällä 2-3 prosentin indeksikorotuksella palkat kaikki. Et mä en nyt pitäisi tätä mitenkään ihan niin kuin Avattomana, että Yleisradio on käytännössä de facto tehostanut toimintaansa viimeisen kymmenen vuoden aikana näistä mainituista syistä ihan selvästi. Mutta samaan aikaan, kun sanot, että Yle vaan voinut lisätä budjettia pari kolme prosenttia, niin kaupallinen media on leikannut 2-30 prosenttia vähintään tuona ajanjaksona omissa kuluista. Ja meillä on ne samat velvoitteet, me joudutaan hankkimaan kustannusinflaatio aikana entistä kalliimmalla erilaisia palveluja. Palkat nousee, kaikki kustannussäädöt nousee, ja samaan aikaan me joudutaan leikkaamaan omaa toimintaa, kun teillä on kuitenkin automaatti, että siellä on niin jonkun sortin indeksi, vielä korottamista budjettia koko ajan siellä taustalla. Että kyllähän se kasvaa, se epäsuhta koko ajan kaupallisen media ja Ylen tätä kautta. Mä, mä yhteen, sä sanoit, että teillä on samat velvoitteet. Teillähän ei ole samat velvoitteet kuin Yleisradiolla. Yleisradio joutuu tekemään ohjelmaa kaikkialla Suomessa. Me joudutaan tekemään sitä kolmella eri alustalla, televisioon, radioon, onlineen. Ei tarvitse tehdä onlinea, jos ja, ette ja, halua. No, ja, ja tota, että meillä ei ole niinku sellaista vaihtoehtoa, että jonnekin syntyisi tällainen niinku mediaerämaa, että et tota, ei olisi olis paikka Suomessa, jossa ei oikein ole minkäänlaista niinku toimivaa mediaa. Meillä on satoja ihmisiä töissä alueilla, koska meidän velvollisuus on kattaa tämä. Meidän velvollisuus on tehdä ohjelmaa erilaisilla kielillä. Meidän velvollisuus on tehdä ohjelmaa toisin sanoen äh, niinku kielivähemmistöille. Meidän velvollisuus on hoitaa huoltovarmuutta ja niin edelleen. Tietenkin ylen pitää toimia siellä, missä on tavallaan sellaisia kapeikkoja, joissa kaupallinen media ei voi sitä kaupallisesti järkevää tavalla tehdä. Kukaan ei halua näitä uutiserämaita, ja, ja niitä ei vielä juurikaan Suomessa mukaisettaakseni ole, mutta se riski on nimenomaan sillä, että nyt kaupallisen median toimintaedellytykset kapenee, niin yle jää ainoana toimijana tietylle alueelle toimimaan. Että pitäisi turvata samaan aikaan kuitenkin kaupallisen median toimintaedellytykset tältä osin, ei voi olla sillä että emme me voida jäädä sen yhden yleen varaan tuolla maakunnissakaan. Sitä paitsi me tehdään koko ajan valtavia panostuksia digitaalisuuteen, me joudutaan hankkimaan ansaintamme sieltä, mihin Yle nyt vyöryy aika voimakkaasti verkkolehti mäisen sisällön kautta, ja siellä me tarvitaan niin happea. Tämä on vaikka sellaista mediapoliittista keskustelua, että ei kukaan lopettamassa Yle tai leikkaamassa Ylen budjettia kokonaan mihinkään, vaan se tehtävä jako pitäisi jossain vaiheessa miettiä oikein kunnolla, että kuka tekee mitäkin, ja, halutaanko me säilyttää tämmöistä moniarvoista monipuolista Tämä on hyvä, mä keskeytän sen verran, Kys kysyn, tässä näin, että okei, että jos kerran, niin kuin Matti Apunen sanoi tässä, että Ylellä on tietyt vel lakisääteiset velvollisuudet, jotka sen täytyy täyttää ja se maksaa rahaa silloin ja sitten tämä 600 miljoonaa siihen. Älä nyt puhu siitä 16 Me... miljoonaa. No oliko se, siis, eikö korjaa. No, se, se osa sen... menee NHL-jääkiekkoonkin. Mutta mi, miksi, onko 600 miljoonaa siis väärä luku vai? On. Äh, Paljonko on oikea luku? No s, s, nyt vahvi, viimeinen vahvistettu luku on se, jonka sä itse sanoit, siis vuodelta 2022. Siis tilinpäätöksen mukainen luku 505 äh, miljoonaa. Niin 2,3 on vielä tulematta vai? No se on nyt vielä vahvistamatta. Okei. Okay. No mutta sä niin, mut, sur, mut, nyt mut, tämä, niin, niin tota... Se on noin mut, 600 mut... miljoonaa tälle vuodelle, josta maksetaan verot. No joo, mutta kuitenkin siis, että jos. Mäkin äh, jos, verot äh... muuten <laughs> Niin, mutta <laughs> joo, mutta ette, et, et, et. Jos se raha menee nyt sitten näihin lakisääteisiin tehtäviin, niin onko ne lakisääteiset tehtävät laadittu oikein? Pitääkö silloin tehdä niin, että karsitaan niitä lakisääteisiä tehtäviä niin, että vähempi raha riittää? Mehän puhutaan nyt tässä niin kuin. Äh, Pääasiassa journalismista, koska se on tietysti niin kuin teidän bisnes, mutta sen lisäksi Yle Radiolla on paljon muita asioita, joita te ette tee. Me tuotetaan kotimaista draamaa, lastenohjelmia, tuetaan suomalaista musiikkituotantoa, laki velvoittaa meitä tekemään näitä asioita

että te te, te ette ylläpidä klassisen musiikin toimintaedellytyksiä ja niin edelleen. Ja, ja, ja meillä on sitä paitsi niin kuin kaupallinen mediayritys, jonka medialiiketoiminta liiketoiminta on suurempi kuin kuin yleisradion. Se on nimeltään Sanoma. Että ei me nyt olla mikään siis äh, siinä mielessä niin kuin elefantti posliinikaupassa. No, se, että, mutta yksi haaste on, että mähän ei tiedä, tai en minä ainakaan tiedä ihan tarkkaan, miten yleessä oikeasti jakautuu se rahan käyttö. Kukaan ei haasta nimenomaan näitä tiettyjä velvoitteita, tai ylelle on lainsäädännönkin kautta määritelty. Nekin voi tehdä toki mone, monella tapaa ja mone, monessa eri mittakaavassa, mutta eihän niistä puhuta tässä. Et, Voisiko ajatella, että siihen riittäisi 500 miljoonaa tai 450 miljoonaa, että pitäisi paljon tarkemmin avata suurelle yleisölle ja meillekin, että mihin ne ylerahat oikeasti menee, kuinka paljon te käytätte tällaisen verkkolehdenomaisen verkkolehden omaisen sisällön tekemiseen. Se, sitäkään muista ei ole avattu koskaan oikein seikkaperäisesti. Joo, mutta se on, Kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin tässä kokonaisuudessa aika, aika niin kuin pieni, äh, pieni asia. Sitten usein vedotaan siihen, että Yle Radion ei tulisi äh, esittää kauheasti ulkomaisia ohjelmia. Niiden osuus äh, meidän budjetista on niin pieni, että vaikka ne lopetettaisiin kaikki, niin meillä ei olla vielä lähelläkään sitä vaatimusta, minkä, minkä perussuomalaiset ja, ja muutamat muut on tässä niin kuin esittäneet. Mut ylipäätänsä Mutta ylipäätänsä meidän... Mutta mutta se meidän täytyy lähteä nyt siitä, että jos me tehdään tällaisia vaatimuksia toiminnan supistamisesta, niin se lähtee toiminnallisesta analyysistä. Sanotaan, että tätä me emme tarvi. Ja sen jälkeen siitä seuraa jokin summa. Mutta mut mä en voi ymmärtää tätä menettelyä, että raapastaan hihasta joku summa, josta tulee ikään kuin ankkuriluku. Vetästään joku 140 miljoonaa, kun mä oon kysynyt perussuomalaisilta, että mistä tämä tulee. Niin ei mulle ole kerrottu, että mistä se tulee. Se on tuntunut jotenkin sopivalta summalta. Ja, ei ja kyllä, näin, ei, näinhän ei voi niin kuin minkään yhtiön toimintaa kehittää. Mutta eikö val, valtionleikkauksessa voida tehdä, useinkin tehdä tämmöistä menetelmää, että leikataan ministeriöstä vaikka kymmenen pinnaa pois ja te tulkaa tällä jatkossa toimeen. Te itse osaatte tehostaa sen parhaiten. No, mutta sitten sit tapahtuu niin, että sit sieltä loppuu kanavia. Jos, jos niin kuin lähdetään tällaiseen summaan, sieltä loppuu kokonaisia kanavia, sieltä irtisanotaan, erittäin suuri määrä ihmisiä. 140, kun me, meillä on niin kuin henkilöstökuluja kaikista, kaikista, niin noin puolet. se tarkoittaa sitä, että tällaisilla summilla niin sieltä, lähtee, sieltä lähtee todella paljon. Niin. kysyn tota nyt kuitenkin tähän liittyen, Matti Apunen, sen, että allekirjoitatko sen, että Yle häiritsee mediamarkkinaa lehtipuolella sillä tavalla, että se julkaisee näitä nettiartikkeleita, jotka osittain syö sitten tietysti kuluttajien tarpeita maksaa niistä, ja sitten toisaalta taas televisiopuolella sillä tavalla, että kuluttajan aika suuntautuu ylelle, joka on pois kaupallisesta mediasta ja sillä tavalla vähentää mainostajien kiinnostusta. No ensinnäkin siis nämä netissä julkaistut artikkelit, joista me on nyt Medialiiton kantelun jälkeen, niin me on käyty keskustelua monta vuotta. Sitä asiaa on nyt korjattu ja viritetty ja, ja mun on vaikea niin uskoa, että tämä olisi se teidän todellinen, vaikeuksien niin kuin todellinen syy. Meillä on, meillä on oikeus käyttää kaikkia näitä julkaisukanavia ja, ja nyt kun ne liitetään audio- ja videosisältöihin, nämä tekstisisällöt, niin, niin tota, ei voida sanoa niin, että Ylellä ei ole oikeus käyttää tätä jakelukanavaa. Ihan samalla tavalla kuin sanotaan, että Ylellä ei pitäisi olla nykyisen muotoista areenaa. Ja kun ihmiset kuitenkin katsoo televisio nykyisin, niin suoratoistojen kautta. Tämän television merkitys putoaa koko ajan, niin se on kohta olematon. Olisi niin kuin järjetöntä sanoa, että Yleisradio ei saisi käyttää tällaista niin kuin levityskanavaa. Niin, mutta kysyn vielä uudestaan tämä, että häiritseekö se markkina? Se on se peruskysymys, ei se, että, että onko oikeus tai saako tehdä niin. Siis mikä häiritsee markkinaa? Se, että verorahoilla operoi yhtiö siellä markkinalla ja syö kohtuullisen suuren, erittäin iso media, siis TV-puolellahan se on markkinajohtaja yle. Eli siis meillä on tilanne, jossa meillä on markkina, jossa markkinajohtajalla on verotusoikeus. Niin syökö tämä, onko tämä siis vapaan kilpailun kanssa linjassa? No siis mehän, jouduta, mehän käydään koko ajan tätä keskustelua. Me ollaan erittäin halukkaita käymään keskustelua siitä, että, että mitkä on yleisradion julkisen palvelun toiminnan rajat, mitkä on ne järkevät rajat. Tätä keskustelua pitää käydä ja siihen me ollaan valmiita. Mutta siis tällainen niin kuin summa että heitetään joku summa ja sen jälkeen ruvetaan ilman minkäänlaista niin kuin, toiminnallista analyysiä arpomaan, että onko tämä oikea summa. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, siitä tulee tällainen ankkuriluku, että et sitten päädytään johonkin, joka on suhteessa tähän imaginääriseen 140 miljoonaa, niin sehän on ihan mahdoton lähtökohta. Ja nyt, kun me puhutaan tästä kilpailusta, nyt mä oikeastaan kysyisin VP sulta, että kun yleisradio on lukuisissa kohdissa, me on tarjottu, kaupalliselle medialle yhteistyötä, me on tehty sitä yhteistyötä monin tavoin, ja, ja lähes aina iso, isohkojen mediatalojen kanssa niin tämä yhteistyö ei onnistu. Te sanotte, että ei käy. Ja, ja nyt kun me haluttaisiin, niin että Yleisradio olisi suomalaisen mediaalan veturi, se voisi tuottaa sellaisia toimintamuotoja ja palveluita, jotka hyödyttäisivät kaikki. Niin miksi tämä on niin vaikeaa teille tehdä yleisradion kanssa yhteistyötä, niin kuin esimerkiksi Norjassa tehdään loistavalla menestyksellä? Norjassa kaupalliset ja julkisen palvelun yhtiöt tekee globaalia bisnestä. Bergenin Media City on fantastinen esimerkki siitä, että siellä tuotetaan high-tech-tuotteita maailman äh, mediamarkkinoille ja siellä on kaikki yhdessä. Siellä on yliopisto, siellä on NRK, siellä on kaupalliset TV- ja ledi, äh, lehtiyhtiöt. Miksi tämä on meillä äh, mahdotonta? Niin, jos lähtee vähän kauempaa purkamaan. Tota... Mistä, mistä, alun perin puhuit tuossa äsken se, että onko tuossa Yle, ylen, tekemisessä jotain ongelmaa. On siinä se ongelma, että Euroopan komissio on puuttunut siihen. Ja, ja Ylelläkin on jouduttu muuttamaan. Silloinhan todettu, että siellä on, sisällöt ei vastaa tavallaan näiden direktiivien ja lainsäädännön henkeä. Ja, ja, ja siis hetki, voi... missä on todettu? To eu sisällä. Se valitus, jota sinäkin olit sinun luonnostelemassa alun perin, kun tehtiin komissiolle, siinä haluttiin tutkia ja selvittää se, missä menee ne rajat, joita valtio, minkälaista mediatuotantoa voidaan valtion tuella tehdä. Siinähän tullaan tämä kilpailulainsäädännölliseen ongelmaan, että näissä on määritelty Amsterdamin sopimusta myöten se, että yleisradiotyyppinen toimija voi tehdä liikkuvaa kuvaa, ääntä ja si sellaisissa tilanteissa esimerkiksi näitä verkkosisältöjä, jossa on olemassa joku markkinavaje tai niissä on selkeä linkki siihen audiovisuaaliseen sisältöön. Nyt Ylen osalta ne ei ole toimittu näin ja sen takia Yle-lakia korjattiin, että Yle on joutunut sitomaan enemmän näihin verkkomuotoisiin sisältöihin liikkuvaa kuvaa ja ääntä. Mutta näin tapahtui, näin, näin, näin on Mutta tehty. Mutta se on nyt meidän selvitysten mukaan, se, se alussa meni parempaan suuntaan, ja nyt se on taas pikkuhiljaa Mis, väljähtynyt se suhde. Missä sen selvityksen voisi nähdä? Mun käsittääkseni se on toimittu kyllä Ylen Mä kysy, kysyisin vielä sellaisen tähän tota, ikään kuin markkinahäiriköintiin markkina liittyen, että jos Yle ei syö kaupallisen median toimintaedellytyksiä. Jos ajatellaan, jos tämä on se väite, niin miksi sitten samaan aikaan sanotaan, että Yle on ainoa toimija, joka voi estää näiden kansainvälisten kaupallisten jättien vyörymisen koko markkinoilla? Jos kerran, me ei, jos kerran Yle ei estä me... mitenkään häiritse sitä markkinaa, niin... Eihän me voida sitä estää. Niin, mutta, se, mutta tämä on kuitenkin väite, Eihän, että se siis on ainoa... Nehän ainoa... on täällä ja ne kasvaa koko ajan. Meillä on palveluita nyt ties miten monta äh, tällä hetkellä. Niitä on tullut kymmenessä vuodessa valtava määrä lisää. Ne on ne todellinen... Suursyömäri tässä, tässä niin kuin markkinassa. Kyllä yleisradio yleis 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 on ainoa, joka on pystynyt tarjoamaan niille jonkunlaisen vaihto kotimaisen vaihtoehdon. Nyt mä puhun areenasta, joka siis osan, tai olen ymmärtänyt että eräiden kaupallisen median toimijoiden mielestä, niin on, on niin kuin väärin, että meillä on tällainen areena, nykymuotoinen areena olemassa. Jos meillä ei olisi areenaa, niin missä meillä olisi nämä suomalaiset, suomalaisen kulttuurin sisällöt? Mutta, mutta eikö tämä nimenomaan vahvista sen, että Yle, Yle syö kaupallisen median, äh, Netflix on kaupallinen media, HBO on kaupallinen media, niin jos kerran Yle syö niiltä osuuden heidän markkinastaan, niin on selvää, että Yle silloin häiritsee kaupallista toimintaa. Siis haluat sanoa, markkinassa. haluat sanoa, että me nostetaan, niin kuin ne, pitäisi nostaa Netflixin edessä kädet pystyyn ja, ja jättää markkina Ei heille. vaan ar argumentoin sen puolesta, että jos sanotaan, että Yle häiritsee kaupallista toimintaa, niin tämä on automaattinen itsestäänselvä osoitus, että kyllä häiritsee. Se häiritsee nimenomaan Netflixin ja HBOn kaupallista no, toimintoja. On, nyt, on, nyt kysy... Onhan se arena vaihtoehto Netflixille, se on fakta. Onko se huono tai hyvä, siihen mä en kantaa. Joku niin. verran puolustaa myös arenankin olemassaolo oikeutusta tässä suhteessa. Mutta onhan se selvästi kuluttajan ajankäytössä, se on kilpailija ja se on ilmanen kilpailija. Onhan se realiteetti joka tapauksessa. Mutta markkinassa. Te, jos te katsotte, mitä arena tarjoaa. Otetaan se ohjelmisto, joka siellä on tällä hetkellä. Kuinka suuri osa siitä ohjelmistosta kelpaisi sellaisenaan jonkun kansainvälisen alustajätin valikkoon? Aika pieni osuus, aika pieni osuus, ja Suomessa kukaan muu ei ole yrittänyt tehdä vastaavalaista kattausta kuin Areena on. Meillä on toki näitä ruutuja ja, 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 ja katsomoita, mutta ne on eri asioita. Niin, haen tässä lähinnä sitä, että jos Yle syö markkinaosuuksia HBOlta ja Netflixiltä, ei ole mitään syytä ajatella, että se ei söisi myös MTVltä ja Neloselta. No nythän tietysti tästä on olemassa kansainvälistä tutkimusta, että jos areena loppuisi ensi yönä, niin mihin areenan käyttäjät siirtyisivät. Ja nyt suomalaiset mediatalot mielellään niin kuin levittää sellaista käsitystä, että kaikki areenan katsojat siirtyisivät saman tien saumattomasti suomalaisten suoratoistopalveluiden käyttäjiksi. Niin hän ei käy. Osa varmaan siirtyy. Osa, osa voisi ei. siirtyä, mutta että erittäin suuri osa siitä niin, niin, niin menisi jonnekin aivan, aivan muualle. Joo. No mutta tota, joo. Eli, mut se keskeinen kysymys on tietysti se, että pitääkö Ylen tuottaa sisältöä, jotka syntyy kaupallisesti. Toisaalta senhän voi kääntää sen kysymyksen näinpäin, että jos kysytään yleisöltä, yleisö on aika tyytyväistä Ylen tuottamaan sisältöön, että ensinnäkin Ylen sisältöihin luotetaan uutisiin ja ajankohtaisiin sisältöihin luotetaan ja toisaalta sitten myös Ylen viihde, kulttuuri- ja urheilupuoli, kyllä ihmiset haluaa sitä katsoa, niillä on aika korkeat katsojaluvut, niin Onko sillä sitten loppujen lopuksi merkitystä, että tuotetaanko se kaupallisesti vai tuotetaanko se verovaroin, kun kerran loppukuluttaja on tyytyväinen? No, tähän on helppo vastata. Se on tietenkin arvovalinta. Eikä kukaan kiistä sitä. Yle on laadukasta, se tekee tasokasta sisältöä ja hyvä, hyvä niin. M mutta jos sitä vähän niin kuin, <coughs> miettii tarkemmin, niin aika moni varmaan menisi mielellään valtiolliseen ruokakauppaan ja hakisi ilmaiseksi sen ruoan sieltä. Ja Juhlapuheessa voisi että pitää tukea paikallisesta kauppiasta ja antaa sitä kautta niin kuin elinvoimaisuutta koko yhteiskuntaan, mutta sitten kumminkin hipsisimme mieluummin jostain haken sitä ilmaisesta kaupasta ne ruokatarvikkeet. Mehän joudutaan tekemään arvovalintoja, että mikä on yhteiskunnan tehtävä tuottaa minkäkinlaisia palveluja. Voi olla, että voisiko sen resurssin, mitä nyt Ylelle laitetaan, niin olisikin vähän parannettu vanhustenhuolto tai neuvolatoiminta toiminta tai voi, joku et muu. Voi, et sä voi vp asettaa. Te aina tekemään kyllä, siis, Mä oon iloinen, että äh, saati teille esille tämän, tämän, yleisön näkökulman, koska nyt kun me kysytään suomalaisilta, niin, niin 75 prosentin luokkaa nyt viime vuosina, niin ihmiset ovat vastanneet myönteisesti väitteeseen, että Yleisradio tuottaa hyvin vastinetta verorahoille miten Yleisradio on onnistunut julkisen palvelun tehtävässään, niin myönteisesti tai niin kuin, ä, melko hyvin tai erittäin hyvin niin, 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 niin tota, vastaa 90 prosenttia. Mutta se olisi helpompi viitata sitä, että se olisi vaikka tämmöinen lupamaksutyyppinen tapa kerätä sitä rahaa, jokainen voisi kuitenkin valita sen, no, maksanko mut, sen Yleen vai maksanko Hesarin tai maksanko keskisuomalaisen. No, mutta meillä ei ole sitä valinnanvaihtoehtoa. ja me on nyt tämä nykyinen malli, me on, me on nyt niin kuin aikanaan päätetty, sä muistat, että mä oon aikanaan käynyt tätä keskustelua hiukan eri positiosta silloin. Muistan hyvin, erittäin hyvin. Muistunut. Ja, ja, ja nyt tavallaan niin tämä, tämä nykyinen veromalli se on ja pysyy, ja se ei tule nyt muuttumaan, vaikka sinä ja minä poljetaan miten jalkaa, niin, niin tota, se, se nyt vaan on, ja sen kanssa meidän on elettävä sen takia siitä on voitava keskustella, koska mun mielestä yleen pitää altistaa itse keskustelulle hyvinkin aulisti, koska meillä ei ole vaihtoehtoa olla maksamatta tästä yleveroa. Mäkin maksan omassa perheessä, me me maksaa viisi kappaletta yleveroa ja katsotaan kaikki ihan mieluusti Ylen tarjontaa, mutta mistä me, me maksataan viisi kertaa se ylevero siellä. Keskisuomalainen maksetaan kertaalleen. Okei, hyvä. Tota, mä voisin ottaa, sopiko teille, jos otan tästä esille pienen vertailun ylen rahoituksesta verrattuna muihin pohjoismaihin. Ja tässä on tosiaan tämä 22, minkä Matti että sanottu, viimeinen vahvistettu ö, tämä budjetti. Niin mä näytän teille, kun mulla ei nyt ole tässä, tässä tota monitoria muuten, niin näytän tästä tämä, miten tämä jakautuu. Eli ylen ö, Absoluuttinen budjetti on siis se 506 miljoonaa, Ruotsissa 786, Tanskassa vähän pienempi, Norjassa aika lailla sama kuin Suomessa. Mutta sitten jos katsotaan tätä, äh, suhteutta BKT se, niin Suomi siirtyy selvästi kärkeen ja samoin jos katsotaan paljonko se maksaa per capita, niin Suomi ja Norja on tavallaan omilla kokonaan omilla leveleillään, no sitten keskikastissa on Tanska ja Ruotsi, ja Viro taas toisaalta menee tuolla hyvin tämmöisessä markkinaliberaalissa mallissa tavallaan. Ää, niin mi Millä perusteella Ylen rahoituksen täytyy olla juuri ni sen kokoinen kuin se nyt on, siten, että se on selvästi kuitenkin näitä verrokkimaita korkeampi. Selvästi verrokkimaita korkeampi. Niin, jos puhutaan, puhutaan Ruotsia tai, Ruotsin tai Tanskan suhteutetaan BKT :hen tai sitten... No jos Suomessa olisi 3,5 miljoonaa asukasta ja, me tehtäisiin, meillä olisi sen samat velvoitteet kuin tällä hetkellä, niin varmasti me saataisiin tuota BKT-lukua niin, kuin, niin kuin alas. Sä, sä ot, no joo. Norja ei kelpaa sulle esimerkiksi. Norja kelpaa, mutta edelleen jos katsotaan BKT-hän niin sehän on Suomessa melkein tupla, tupla tuo öö, kustannus. Niin, kysymys on nyt siitä, että mitä tällä palvelulla halutaan öö, niin kuin tehdä. Ja, ja, tota, öö, Voin ja... sen vähän lähemmäksi, että näet sen. Siis, me, mistä nämä sun lukus on peräisin? Nämä on Medialiiton toimittamia lukuja. Okei, okay. että Norjalla on kaksinkertainen BKT Suomeen öö, verrattuna niinkö? Se on, Kyllä se on aika lähellä sitä. Kyllä se on suurin piirtein En mä tiedä, siis, jos saatat siihen Itävallan mukaan. Se, se, se on hyvin samassa linjassa alle 10 miljoonan kansakunta, joka käyttää tähän. Jos otat mukaan Irlannin, ollaan aika lähellä. Te ei voida sanoa, että Yleisradio olisi mitenkään niin kuin merkittävä poikkeus tästä, tästä, tota, tästä linjasta. Mulla on pikkusen eri lukuja Ruotsin, Tanskan ja Norjan osalta. Äh, mutta tota, ei näistä nyt kannata ruveta, äh, ruveta niin kuin kinaamaan. Olenna, olennaista on se, että me ollaan niin kuin kutakuinkin äh, samalla tasolla kuin äh, Norja ja Tanska, jotka ovat hyvin vertailukelpoisia yhteiskuntia. Ruotsissa käytetään selvästi enemmän rahaa julkisen palvelun toimintaan, mutta isompi on kansakuntakin. Tässä täs on se poikkeama myös muihin Pohjoismaihin Suomen osalta, että Suomessahan mediapoliittisesti on, on tuettu, ainoastaan käytännössä yleentoimintaa. Suomessahan puuttuu kaiken tyyppiset mediayhtiöille kohdistut tuet, joita muissa Pohjoismaissa aika runsaskin testiä, että on tukea ja on muunlaista kustantajille suuntaa tukea ollut, jotka Suomesta on puuttunut kokonaan. Ja samaan aikaan Suomessa on kaikkein raskain lukemisen alavi, Että tämä kokonaisyhtälö on, on hyvin erilainen niin kuin muissa Pohjoismaissa, että tämmöinen yksi oikeuden vertaaminen. Ei kerro ihan koko, koko totuutta, varsinkaan niin kaupallisen median näkökulmasta. Et kyllähän Suomessa tavallaan se kaikki tuki, mitä on mediaan kohdistunut, se on kohdistunut tavallaan tämän yleensä budjetin kautta niin kuin yleisradio Ja kaupallinen media on kokonaan ulkopuolelle siitä, samalla kun Alvi ollut, eurooppalaiset, tää on ollut eurooppalaisittain huikean korkea. Että me ollaan niin kuin monen asian niin kuin oltu kaupallisen median osalta. Joo, siihen mä en ota kantaa. Siis jakelutuet, ä, alvit, ne on, ne on sitten niin kokonaan eri kysymyksiä, mutta mä vaan niin haluaisin, että me ei hoideta yhtä ongelmaa niin toisella. Et sitten jos teillä on niin kuin joku, joku kysymys tästä niinku jakelutuesta, niin jakelutuesta, niin se on sitten niin tavallaan, se on teidän ja, ja politiikan välinen asia. Se on totta, M mutta tavallaan kaupallinen media ei koskaan oikeastaan halunnut. Mä kansasta erittäin paljon erilaisia tukia. Mieluummin me toimittaisiin niin kuin omilla, omilla, omalla avullamme, oman toiminnamme, tehostamisella ynnä muulla. Mutta sitä kyllä aidosti leikkaa se yleinen iso budjetti. Et jos ajatellaan, että maakuntalehdet, lehdet, mistä se kilpailu tulee, niin kyllä se tulee yleistä. Me ollaan aika paljon nyt kerätty lukijapalautteita tai tilausten perutuspalautteita esimerkiksi. Niin kyllä siellä rupeaa olemaan keskeisin syy on se, että tämä saman datan saatiin saat ilmaiseksi yleisradiotoiminnan kautta, niin miksi sä tilaat ja maksat jos, tilausmaksua, jos sä saat saamaan sisällön ilmaiseksi? Mutta jos, se on, jos se on sama sisältö, niin sittenhän te olette hoitanut oman hommanne huonosti. Koska yleisradio... Sano, sanotaan, se on sanotaanko, että tai samaan, Yleisradion aluetoimit, jos mä vertaan nyt esimerkiksi Tamperetta ja, ja Tampereella toimivaa merkittävää maakuntalehteä, jota olen itsekin aikanaan johtanut, niin, niin eihän yleisradion toimitus ole, ole, ole tota ollenkaan saman niin samansuuruinen, jos ei tällä Isolla toimituksella paikallinen maakunnallinen sanomalehti pystyy tuottamaan niin kuin differoivaa sisältöä. Jotainhan se tekee silloin väärin. Tampereella voi olla noin. Mutta jos otan vaikka Jyväskylän jo esimerkiksi. Jyväskylässä sanovat, että toimituksessa oli vielä 10 vuotta sitten 110 toimittajaa. Nyt se on 40. Et me ollaan jouduttu koko ajan tiivistämään, saneraamaan, tehostamaan. Samais katsoa yleen toimituksellista henkilökuntaa, sen määrän kehitystä. Se on kasvanut erittäin merkittävästi samana aikana. Mä veikkaan, että Ylellä on joku 340 henkeä toimituksessa. Se rupeaa olemaan samaa kokoluokkaa kuin meidän sanomattiin keski joka on suomalaista aika iso lehti. Siis viimeisen 15 vuoden aikana Yleisradion ää, koko henkilöstömäärä on vähentynyt noin 500. sadalla. Henkilötyövuosien määrä on vähentynyt noin viidellä noin sadalla. Mutta mä palaan tähän aikaisempaan kysymykseen, jonka mä, jonka mä esitin sulle, jonka sä pikkusen kiersit. Miksi me ei voida tehdä yhteistyötä? Miksi Yleisradio on antanut palveluitaan kaupallisen median käyttöön? Me puhutaan vaalikoneista, me puhutaan vaalien tulospalvelusta, me puhutaan paikallisten uutisten inserttaanista, me puhutaan siitä, että me annettiin Ilkkapohjalaisen käyttöön voittorobotin lähdekoodi. Me puhutaan journalismin akatemiasta, me puhutaan ja sit me, Nyt me ei ole vielä puhuttu draamasta mitään. Me annetaan draamaformaatteja kaupallisen äh, median käyttöön. Miksi äh, miks tämä ei merkitse mitään? Miksi Yleisradio, niin kun, jos me puhutaan AV-alan kanssa, niin AV-ala sanoo, että Yleisradiolla on, on heidän näkökulmastaan aivan ratkaisevan tärkeä rooli. Ja heidän mielestään Yleisradion pitää olla se veturi, joka vetää koko suomalaista AV-alaa eteenpäin. Tilaamalla, esittämällä ja niin edelleen. Ja mä oon samaa mieltä. No miksi? Meillä ei voi olla samanlaista tota, menettelyä, samanlaista järjestelyä journalismin puolella. Kun no. Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, me ehdotettiin kaupalliselle medialle, että perustetaan tällainen median tiedusteluyksikkö, joka pystyisi arvioimaan sitä niin kuin dataa, informaatiota, jolla, jo, jo, jolla meitä pommitetaan. että Onko se mistään kotosin? Onko sillä mitään tekemistä totuuden kanssa? Missä me, mistä me voidaan kaivaa luotettavaa tietoa? Yleisradio olisi tehnyt tähän pohja investoinnin ja me pyydettiin kaupallista mediaa, kutsuttiin kaupallista mediaa mukaan nimellisellä osuussummalla. Tämä ei teille käynyt. Tulokset olisi ollut kaikkien hyödynnettävissä. No. Ja, ja, mä tiedän, että kun sä sanot, että teillä on 40 toimittajaa Jyväskylässä, te ette itse pysty tällaista sinne toimintoa rakentamaan. Se on täysin mahdotonta. Miksi me ei tehdä sitä yhdessä? No. Me ollaan varmaan tehty tiettyjä asioita yhdessä ja voidaan tehdä tiettyjä asioita yhdessä. AV-puolen vertaaminen musta on pikkasen kaukaa haettu, että se on varmaan aika paljon helpompaa tehdä AV-puolella yhteistyötä. Ja musta se on niin kuin vähän yleenvelvollisuuskin velvollisuuskin antaa näitä teknologisia alustoja ja muiden käytettäväksi, koska ne on yhteisillä verovaroilla rahoitettu siellä. Ja AV-puolella siinä ei ole mitään sen kummempia haasteita mielestäni. Mutta sitten jos me mennään journalismin puolelle, samaan aikaan perään kuulutaan median moniarvoisuutta, moniarvosuutta, moniarvoisuutta, niin en mä näe sitä hirveän moniarvoisena, jos Yle on tavallaan se STTn korvike, tai että Yle on tavallaan, jonka ympärille kaikki muu rakentuu ja me käytetään lähteenä. Kyllähän se median moniarvoisuus edellyttää sen, että on niitä muita vaihtoehtoja siinä yleerinnalla. Yle, yle kaikesta huolimatta kaikilla kunnioituksella on valtiollinen media, jota ohjaa poliitikot viime kädessä. Niin mun mielestä tämän median moniarvoisuuden kannalta on erittäin oleellista, että meillä on muitakin vaihtoehtoja. On kaupallisia vaihtoehtoja, Totta. on riippumattomia vaihtoehtoja siitä va valtiollisesta koneistosta. Meillä on huono esimerkki ympäri maapalloa siitä, että jos on liian vahva valtiollinen media, niin se tuo tiettyä ilmiötä. Ilmi mukana. Mut kun on. Kuppa... Esimerkiksi sitä kipuilla, että sen takia, että perussuomalaisten kannatus on kasvanut, että perussuomalaiset on kuitenkin merkittävä vaikuttava voima. Nyt kun ne osallistuvat osa keskustelun ohjaajat tai johdollistakin pohdintaa jonkun verran, niin se koetaan ongelmana. Ja valtiolliseen mediaan liittyy aina tämän tyyppisiä haasteita. Se tarvii rinnalleen vahvan elinvoimaisen kaupallisen median. Keskeytän nyt sen verran, että jos mennään, Matti Apunen mainitsi tässä aikaisemmin tämän julkisen palvelun tehtävän, eli sehän nyt Tietenkin olennaisesti liittyy tähän, että mitkä on ne tehtävät, jotka Ylelle annetaan. Jos sille annetaan valtavan laaja paletti tehtäviä, niin silloin se totta kai maksaa paljon. Eli jos haluttaisiin tätä ö, kustannusta pienentää, niin se voisi tapahtua julkisen palvelun tehtävien karsimisen myötä, tai ainakin tarkentamisen myötä. Niin mitkä on sellaisia, Matti Apunen, sinun mielestä, mi mistä Yle voisi olla valmis luopumaan tässä julkisen palvelun tehtävässä? No, jos omistaja, <laughs> omistaja on riittävän kireä, niin sitähän me luovutaan tietenkin monistakin asioista, mutta en mä nyt rupea tässä sellaista, sellaista listaa vaatimaan, koska me on nyt yritetty elää sen meille asetetun lain asettaman vaatimuksen ö, mukaisesti. Me tuotet, tuotetaan ö, uutisia sisältöjä erilaisia elementtejä, joilla yhteiskunnallinen keskustelu käy mahdolliseksi ja, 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 ja niin edelleen, Et, tota, ja erilaisilla alustoilla, jonka, jonka laki edelleen niin kuin edellyttää. Ja me koko ajan nyt niin kuin unohdetaan se, että kun me puhutaan, kun tämä asetelma on että se on keskisuomalainen vastaan niin kuin yleisradio. Ni, ni, ja VP jo että Aveala on asia erikseen. David vastaa ave, Aveala on asia erikseen, mutta se on merkittävä asia sinänsä. Suomalainen draama, suomalainen viihde. Mikä merkitys sillä on? Et, et, tota, se, se siinä on kuitenkin, se on aika monen ihmisen työpaikka sekin, ää, ja, ja, ja tota, em, emme voida tavallaan niin kuin sulkeistaa sitä tästä keskustelusta. Suomalainen taide, suomalainen kulttuuri, mikä osuus Yleisradiolla on suomalaisen kulttuurin ylläpitäjänä? Mitä sulle merkitsee RSO ää, ää, esimerkiksi? No, niin, niin näistähän voidaan toki aina niin kuin keskustella, mutta sitten tullaan niin kuin tosi vaikeisiin arvovalintoihin. Näitä mä en kyllä sellaista tippaakaan. Itse asiassa harrastan klassista musiikkia ja seuraan RSOta pal paljon mu muun muassa, mutta Ylen pitäisikin nimenomaan toimia siellä, missä on vajetta tavallaan se tekemisestä niin kaupallisen logiikan kautta. Ei kukaan kiistä Ylen roolia kulttuurillisena to toimijana suomalaisessa yhteiskunnassa päinvastoin, tai kuka kaikki arvostaa saamenkielisiä uutisia ja tällaista tavallaan ja kaikki ei epäkaupallista moniarvoista tekemistä, mutta se, mä luulen, että siellä on aika paljon kaikkea muutakin, jota voitaisiin niin kuin rauhassa katsoa tehostaa. Tarvitaanko siellä kahta hiihtomuusikkoa, riittäisikö vaikka yksi, joka tekee niitä suksia ääniä siellä, tai vois, olisiko siellä jotain, tarvi, tarviiko NHL, tai NHL jääkiekkoa näyttää yleen, voisiko se olla kaupallisella puolella, kannattaako kisata kaikista formaateista, näiden kaupallisten toimijoiden kanssa. Mutta pitäisi katsoa niin mediapoliittisesti rauhassa, mikä on Ylen mitä odotetaan kaupallisesta medialta ja sovittaa näitä järkevällä tavalla yhteen. Sellainen keskustelu puuttuu niin laimi. Nyt on esimerkiksi jumittunut siihen, että jos me kyseenalaistetaan Yleen budjettia, niin samantien meidät leimataan samaan kategoriaan perussuomalaisten kanssa ja katsotaan tätä somepalautta, se on super, mullekin on tullut uhkauksia siitä, kun mä oon jonkun verran keskusteluttanut, tämä on hirveän kiihkeä asia, mm. tässä ei päästä niinku asialliseen mediapoliittiseen dialogiin koskaan. Mm. Kaikki on heti niissä vanhoissa juoksuhaudoissa. Että mä en toivokseni ole syyttänyt Suomesta. Et, et ole, et ole. Ja, mäkin toivon, että mä oon käynyt aika asiaperusteella tavalla tätä keskustelua, että me tarvitaan Yle, Yle on hieno kansallinen laitos, joka on, on välttämätön Suomen tyyppisessä maassa, ja sitä halutaan tukea ja pönkittää. Mutta missä menee ne rajat, kuinka paljon se halutaan? Jos poliisi joutuu säästämään tai vanhustenhuollossa säästetään, niin, niin miksi ei, tämä on vähän populismia myönnän, mutta miksi ei yleistä samalla säästää? Joo, että tähän ei ole kukaan kiistänyt, etteikö yleisradio... Äh, etteikö sen pitäisi olla tehostamistoimenpiteiden kohteena samalla tavalla kuin kaikki muutkin tässä maassa. Ei kukaan ole sanonut siitä mitään. Nyt kysymys on vain siitä tavasta, jolla se tehdään ja siitä mekaniikasta, jolla se tehdään. Ja, ja nyt tämä lähtökohta, että mennään tämä mielivaltainen summa edellä, niin se on vain niinku kerta kaikkiaan mahdoton. No okei, okay, se, se, se on tullut selväksi, mutta, mutta vielä ehkä tähän pitää saada hyvä vastaus. musta tuntuu, että tätä miettii myös yleisö, että miksi yleltä pitää ylipäänsä tulla mitään sellaista? laista sisältöä, jota markkinat tuottaisi muutenkin. Eli se, siellä on valtavan määrä tietysti esimerkiksi TV-ohjelmia, joita ei syntyisi markkinaehtoisesti. Vihto, Tämä on niin. vähän samanlainen kysymys kuin, että saako Yleisradio esittää suositun elokuvan, koska äh, kaupalliset kanavat mielellään esittäisi elokuvan, joka on suosittu. Pitäisikö Yleisradion esittää vain 50-luvun niitä vähän huonompia filmejä, jota, jotka eivät kelpaa kenellekään muulla? Miksi ei? Että miksi miks kysymys, me, miksi, me, miksi, me, miksi me, me, miks, miks, miks me, ei käytetä vain niitä kanavia, niitä jakelukanavia, joita kukaan ei halua käyttää? <laughs> niin, no, e, ö, mä en tiedä, onko se, siis kyllähän Siis jos ajattelet normaalin markkinatalouden logiikan mukaan, niin jos, et jos meillä on tila, jonne voidaan tuoda tuotteita myytäväksi, ja sitten joku toinen tarjoilee ne samat tuotteet maksutta yleisölle. Oletko nyt esimerkiksi sitä mieltä, että Yleisradion esittämien elokuvien määrä tai, tai laatu jotenkin niin kuin uhkaa merkittävästi niin kaupallista, sen alan kaupallista liiketoimintaa, tai ne muutamat NHL-pelit, niin, niin uhkaako ne merkittävästi? Niin tota, sen, niin niin esittävän, urheilun esittämistä televisiossa tässä maassa. Mä en, mä, en voi valitettavasti nyt avata sen, sen sopimuksen ää, yksityiskohtia, mutta tämä asia ei ole nyt ihan niin yksinkertainen VP, kun sä haluat tätä ymmärtää. Hiihtomuusikosta mä en ymmärrä mitään, mihin siis sä näitä tyyppejä, jotka syntsalla soittaa suihkintaa? Joo, Joo. Kyllä. Niin tota, okei, okay. point taken, mutta että mutta niin kun, kun yleisradioa arvostellaan, niin yleensä se lähtee aina jostain yksittäisestä asiasta, yksittäisestä ohjelmasta. Siinä ohjelmassa ää, oli jotain väärin. Tai niin kun nyt hyvin suosittua on ihmiset, jotka kritisoivat yleisradioa, että onko meidän tarpeen tehdä ohjelmaa, jonka nimi on, suoka anteeksi, pillupäiväkirjat. Hyvä kysymys sinänsä. Niin, niin, no, Mutta mitä tämä yksi ohjelma kaikkien niin, niiden. Niin kun, lukemattomien muiden joukossa, niin, niin tota, me voidaan ottaa ö, mistä tahansa mediapaletista. Yksi irrottaa yksi yksittäinen juttu kokonaisuudesta. Ja sitten ikään kuin laven, lavennetaan se koko se media. Me otetaan epäonnistuneen juttu keskisuomalaisesta ja sanotaan, että koko keskisuomalainen on yhtä hyvä kuin tämä juttu. Miltä se susta kuulostaa? No. To, to, tosta varmaan tää, on... Tätä tällä en tarkoita sanoa, että pilupäiväkirjassa olisi mitään vikaa, on nimi, johon oli aivan liian helppo tarttua. Mutta eihän, eihän näin sanota, nimenomaan sanotaan, että miksi pitää tuottaa yleisesti sisältöä tai tuota syntyisi muutenkin kaupallisesti. Itse tästä ollaan varmaan samaa mieltä, että Mu-, mu sitä yksittäiset ohjelmat, otsakkeet, ei niillä ole mitään väliä, että eihän me niihin haluta puuttua. Ylehän tekee mitä, mitä tekee, mutta nyt on kyse siitä, että kuinka paljon sitä resursseja on kaiken kaikkiaan, kuinka laveasti Yle voi mitä, mitäkin tehdä. Ei me haluta tehdä mitään pillupäiväkirjaa, se, me se millään niin tehtäväksi, M mutta että meille pitää antaa mahdollisuus tehdä sitä omaa hommaamme siten, että se on kannattavaa, jos halutaan säilyttää tällainen moniarvoinen media. Että kyllä meidän täytyy löytää joku tasapaino tähän resurssien jakamiseen ja aidosti. Kyllä se kustaa on paljon rahaa, se on niin kuin fakta. Ja voisiko sitä ottaa se 50-100 miljoonaa, en tiedä. Näin tämän... näin, näin, näin jää elää. se on nyt jauhonesta 600 miljoonaa ja nyt se on jo VP-läkin niin käytössä. Se on, ja sitten sanotte, että se on pari vuoden päästä, se on 700 miljoonaa ja hetken vuoden päästä siitä jo. unohtuu tämä pari vuoden päästä. No sitten kysyn tästä vielä tästä poliittisesta biaksesta tai vinoumasta, eli nyt perussuomalaiset varsinkin syyttää yleisradiota vihervasemmistolaisten äänitorveksi. Ja tota, nyt sitten, mä en oikeastaan ota si sinänsä siihen kantaa, onko näin vai vain ennemminkin kysyn näin päin, Matti Apunen, että kun Yle toimii verorahoilla, niin onko tärkeää, että Yle olisi poliittisesti täysin tasapuolinen? Tietenkin. Se on yksittäisen ohjelman sisällä, se on usein, se on, se on joskus niin kuin vaikeaa ottaa kaikkia mahdollisia näkökohtia huomioon yhtä aikaa, mutta isossa kuvassa, pitkässä juoksussa, mikä se ilmaus onkaan, niin totta kai meidän pitää katsoa, että me ollaan moniäänisiä. Siis tasapuolisuus on, on, on hankalaa, koska se tarkoittaa helposti sitä, että et, et, tota, jokainen saa täsmälleen yhtä paljon puheaikaa, ja sitten me tullaan tämmöisiin niin false balance-tyyppisiin kysymyksiin, että jos meillä 95 prosenttia taloustieteilijöistä edustaa yhtä kantaa, ja 5 prosenttia on toista mieltä, on olemassa tällainen niin kuin mainstream, ja sitten on tämä, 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 tämä toinen joukko, niin missä suhteessa heille pitää antaa ohjelmaaikaa, mikä on se oikea suhde, pitääkö antaa enemmistölle 95 pinnaa, ja sitten ne loput saa vain se 5, 5 prosenttia, vai esiintyykö he ikään kuin tasavertaisina tässä keskustelussa, mutta asian ydin on moniäänisyys, ja se ei tarkoita ainoastaan sitä, että, että, että niin kuin yhä pienempi joukko ihmisiä saisi äänensä kuuluviin yhä voimakkaammin. Se tarkoittaa, että, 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 että myös niin kuin isoilla ryhmillä heidän näkemyksensä pitää tulla, tulla niin kuulluksi. Moniäänisyys on helppo vaatia, äärimmäisen vaikea toteuttaa. Tämän kanssa me painitaan joka päivä ja tämä on meidän lähimmän vuoden kahden niin, niin iso teema, jota koko tämä organisaatio nyt myllää. Mutta niin kuin, myllää. Mut niin kuin mä sanoin aikaisemmin, kun me tullaan yhden yksittäisen ohjelman kautta sisään. Ja syytös esitetään aina yhden yksittäisen tapauksen kautta. Ja sitten me joudutaan puolustautumaan tällä, että meillä on iso järjestelmä ja me tehdään tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä, niin ihmiset sanoo, että ei riitä selitykseksi. Tämä ohjelma oli epäonnistunut. Niin, no tässä nyt oikeastaan yhtä yksi tästä ohjelmaa kysytään, ehkä muotoilen sen sitten näin, että jos ajatellaan tätä moniäänisyyttä, ajatellaan tämmöisiä yhteiskunnan erilaisia siivuja ja tätä, kuinka hyvin se toteutuu se Otetaan vaikka, jos otan sanotaan kristilliskonservatiiviset näkemykset, hyvin konservatiiviset, tämmöiset naisen, naisen paikka on kotona ja niin poispäin, sellaisia ihmisiä on paljon Suomessa. Lestadiolaisten suviseurallakin käy 100 000 ihmistä joka kesä. Toteutuuko se sen ryhmän ääni yleisölle tarjonnassa riittävästi? Toteutuuko? Sanoppa siinä yleisön edustajan. No, no mä oon aika innokas ottaa poliittisesti kantaa, mutta siinä mä otan yleensä tuohon on hankala sanoa, varsinkin Matin osalta, Matti on monien meistä ihmistä tämmöinen ikoni ollut viimeiset vuosikymmenet, ja nyt vähän, vähän horjuu tuo, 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 tuo brändi, kun kuuntelee, kuuntelee nykyään, mutta ymmärrän myös sen kritiikin, mitä yle, yleen kohdistuu, että kyllähän, jos katsoin, mä en ole todellakaan perussuomalainen, enkä ole aktiivinen mu muutenkaan, mutta että jos seuraa vähän sitä, kun Kommentointia. Siis mä eilen kiinnitin huomiota, oliko se eilen tai tänä aamuna, oli tässä suuresta vaalikeskustelusta kommentoi yleellä asiantuntijaa. Niin perussuomalaista käytettiin termiä ja Hallahosta inhokki, kun asiantuntija arvioi perussuomalaisia. Että kyllä mä ymmärrän myös sen perussuomalaisten epäolulun yleiskohta, että jonkun verran vielä haetaan tavallaan ehkä tiettyjä asioita, näkökulmia. Joskus tulee sellainen ehkä fiilis, että onko tämä kohtelu täysin tasapuolista, mutta toisaalta niin... Oletko tämä asiantuntija vai ylen toimittaja, joka käytetään? Se, se oli, oli ylen asiantuntija mun mielestä, ja, ja se, se oli, tota, niin, oliko se tänään vai... Eilen. En, sitä on jo Mutta Hän karikoi tullut. yleisön näkemyksiä perussuomalaisista todennäköisesti. Mutta se aika usein tulee vähän samaan suuntaan. Että mä, että mä, musta se, media, media laajemminkin syyllistyy ehkä tietyntyyppiseen elitismiin suhteessa perussuomalaisiin. Musta se on merkittävä puolue Suomessa, jo, jolla on me, merkittävä niin kannatus ka, kansan riveissä, niin tavallaan siihen pitää suhtautua samalla tavalla. Tosin nyt en, en halua leivoa perussuomalaisten puolesta puhujaksi, M mutta mä ymmärrän sen, missä tulee ajoittain että fiiliksiä. Se kohdistuu myös meidänkin tuotteisiin. Sitä palautetta tulee aika paljon, että, että tavallaan media ei täysin heijastele ehkä näitä tiettyjä muutoksia, mutta tarviiko heijastella, en tiedä. Nämä on niinku mm. Jos se, tämän... mä otan vielä toisen esimerkin, tämän kristilliskonservatiivin on ehkä vielä yleisempi, että meillä on Seppo, joka syö makkaraa ja, ja dieselautolla ja käy kesämökillä hyvillä mielin ja on sitä mieltä, että sukupuolia on kaksi kappaletta. Tämän ikään kuin ihmisryhmän mielipiteellinen sisältö... Nyt sä latasit aika monta mielipidettä yhteen ahmoon, jotka pitäisi kaikki kattaa. siis Meillä saattaa olla ihmisiä, jotka rakastaa koneita ja, ja, ja syö kasviksia, mm -hmm. ja niillä se saattaa tulta. olla hyvin erilaisia käsityksiä sukupuolten kirjasta. Mutta onhan meillä... Siis me on Yritetty erilaisin tavoin ylläpitää siis tätä suomalaisen kuvaa tästä suomalaisen elämänmuodon moninaisuudesta. Siellä on tubettavaa konemiestä ja meillä on perjantai minidokkaria, jossa esiintyy kaikenlaisia ihmisiä. Me pyritään koko ajan tuomaan esiin näitä erilaisia elämäntapoja kiihkottomasti. Ja minusta esimerkiksi ne perjantai minidokkarit, ne on aivan fantastisia. Se on totta, ne on hyvin. Ni, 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 niissä ei oteta kantaa, vaan esitetään vain, tällaisia ihmiset ovat. Tai kirjolla, joka on ihan, ihan niin kuin musta ä, mahtava reality-muoto, jossa yksi ihmisryhmä, jolla aikaisemmin ei ollut ääntä, sai äänen. Se on ollut erittäin suosittu. Nyt jos sit löytyy tarjonnasta jotain semmoisia reikiä, että on joku ä, ihmisjoukko, sanotaan nyt sitten vaikka ne sun mainitsemat kristilliskonservatiit, jos nähdään niin kuin pitkällä aikavälillä, että he eivät koskaan saa omaa, siis ikään kuin tällaista niin kuin kiihkotonta mahdollisuutta tuoda omaa asiaansa esille. Silloin meillä on ongelma. Ja tällaisia reikiä tämä systeemi yrittää hakea. Sen takia meillä on maakuntalehtiä Suomessa. Siellä sekin ääni kuuluu jonkun verran joka tapauksessa. Niin eli on syytäkin jättää tällaisia segmenttejä, jotka, sitten, jotka tuota, kaupallinen media öö, hoitaa. Niin, no mä en tiedä, oletteko te tässä nyt sen synnittämämpiä kuin mekään. Minusta Me, toi niin kuin Ivanin kysymys se on, ihan, se on ihan perusteltu ja se on, se on, se on niin ihan hyvä. Ja, ja tätä mä juuri tarkoitin, että et, et, tota, et meillä saattaa olla tässä yhteiskunnassa ä, isoja joukkoja, joiden ääni ei sitten kuitenkaan niin kuin kuulu niin kuin sen pitäisi. Mutta onko tämä kuitenkaan peruste yleisradion ä, rahoitukselle? leikkaamiselle. Ha, haen tässä nyt sitä, että, että jos Yleltä halutaan leikata sen budjetista, sen budjettia tehdä pienemmäksi, niin mikä on se argumentti, jolla sitä perustellaan? Onko se se, että Yle ei ole tasapuolinen, joten leikkaamme teiltä, mun logiikka itse, itse sanoo, että vaikka sieltä leikattaisiin, niin ei se sitä tasapuolisuutta takaa sen enempää sen jälkeen. Niin. Eli jos ei se ole tämmöinen pelut, poliittinen peruste, niin mikä on se peruste, jolla Yleltä sitten Vaaditaan niitä leikkauksia. Sen leikkaamisen niin kun logiikka tulee sitä kautta, että silloin yleensä resurssi kapenee jonkun verran. Silloin yleensäkin joudutaan tekemään sitä harkintaa, että mikä oikeasti kuuluu siihen yleensä velvoitteeseen tehdä eri asioita. Mikä on se yleispalvelu, mitä niiden pitää tehdä. Silloin joudutaan priorisoimaan niitä asioita. Ja että löytyy sitä kautta se balanssi oikeasti. Nythän Mä en tiedä, mikä on totta ja mikä ei. Ja osa on huhua ja spekulaatioita ja vähän pulsittia, mutta nyt tulee sellaisia viestejä ja pohdintoja tuolla, että okei, okay, että yleensä loppuvuodessa tulee kiire polttaa sitä rahaa, että ei vaan menetetä tulevaa budjettia. Et ehkä tällaista taustaa vasta olisi hyvä joskus katsoa se, että mikä on se kustannustaso tai budjetti, jolla pysytään tekemään riittävää yleispalvelua siten, että myös kaupallinen media voi hoitaa sen oman hommansa. Tekehän se kaupallinen media, sitä samaa palvelua tuolla pitkin maakuntia. Hmm. Ne lehdet on monille se kaikkein likeisin, läheisin media mo monellakin tapaa, niin Mä näen itseisarvoista myös sen niin kun olemassaolon turvaamisen ja siihen liittyy se yleinen budjetin suuruus <coughs> ihan Yksi mutta tämä on vähän yhtä lailla mahdoton kysymys, kun että jos mä kysyisin sinulta, että mikä on se yleisradion budjetin taso, joka takaisi sen, että keskisuomalaisen tulos pysyy siirrettävällä tasolla? No tuon ei sitä voi noin irrottaa kokonaisuudesta, niin. Mu mutta todennäköisesti jos ylein budjetti on kohtuullisella tasolla, se helpottaa kaupallisen median, edellytyksiä kehittää omaa digitaalista tarjoamistaan, tarjontaansa ja säilyä elinvoimaisena myös pitemmällä tähtäimellä. Et mä olen, että se on kansakunnan etu, että meillä on myös sitä yksityistä riippuvuutta. On... Jos, jos, jos budjettia leikataan, niin miten se vaikuttaa teidän kykyynne kehittää esimerkiksi jotain, sanotaan niin kuin suoratoistopalvelua? No, no suoratoistopalvelusta en osaa sanoa, mutta tietenkin se antaa meille niin talosta liikkumatilaa, että jos Ylen tarjontaa supistetaan tietyiltä osin tai se Yle ei vyöry kaikkialle kaupallisen median tonteille, tietenkin meille jää silloin kaupallista tilaa toimia siellä. Meidän täytyy löytää aina se maksava asiakasille meidän palveluille. Ja se tietenkin vaikeutuu, mitä enemmän Yle pystyy tarjoamaan ilmasta sisältöä vähän kaikkialta. Niin tietenkin meidän on hankalampi löytää sitä maksavaa asiakasta, kun vaihtoehtoisesti on tarjolla laadukas ilmainen palvelu. Että johonkinhan se markkinatalousjärjestelmässä pitää vetää se raja. Ei me voi voida kaikkea antaa kaikille ilmaiseksi, vaan pitää olla sitä vastikkeellisuuttakin siinä. Mutta mut, mut, kun, te, mut kun teillä on edelleen, teillä on sellaisia asioita, joihin yleisradio ei tule koskaan kykenemään, eikä se edes pyri. Te, teillä on äh, esimerkiksi mielipiteellinen, äh, poliittinen paikallinen maakunnallinen kirjoittaminen. Ää, aikanaan kunnioitettu ää, tota kollegani ää, Erkki Laatikainen teki itsestään melkoisen hahmon tässä. Kari Hokkanen ää, Seinäjoella, ää, niin, niin eihän yleensä joutu koskaan, niin kun, jos teillä on tällaisia journalistisia persoonallisuuksia, jotka on, joilla on vahvoja mielipiteitä, jotka vie sitä koko maakunnan keskustelua, maakunnallista teemoista johonkin suuntaan, emme pystytä mitenkään siihen vastaamaan, eikä meidän pidäkään, se on teidän juttu. Mutta onhan ylellä kolumnisteja vaikka kuinka paljon, jotka kirjoittavat meille yle, yleiskolumnisteja, mutta että kyllä heidän, heidän kanssa, niin kuin osuutensa tässä kokonaisuudessa on, on, on niin kuin aika vähän. Totta kai paikallistoimituksissa kommentoidaan maakunnallisia ä, asioita, mutta kyllähän teillä on siinä selvästi niin sanotusti upper hand. No joissakin asiassa voi vielä jossain mittakaavassa ollakin, mutta koko ajan vähenemmässä väärin. Jos katsoo esimerkiksi teidän urheilutarjontaa ja puhutaan niin kolumnisteista, niin... Kyllähän meidän aika hankala kilpailla teidän Kallepalantereiden ja vastaavien kanssa. Te voitte vyöryttää tavallaan sillä isolla budjetilla niin kuin valtavan kattauksen vähän joka sektorille, erilaisia asiantuntijoita, toimijoita, kolumnisteja, kommentaattoreita. Että joskus miettii, että onko se tarpeellista esimerkiksi tässä niin kuin teidän urheilun yhteydessä tuoda niin valtava joukko erilaista kaikkea kivaa hömppää sinne siihen tota sen uutistarjonnan sivuun, että eihän me voida kilpailla tällaisen tarjonnan kanssa. Me mietitään, että voidaanko me lähettää olympialaisiin useamman lehden kesken niin kuin yksi tai kaksi, laitetaan yksi toimittaja, yksi kuva, ja niin Yle laittaa sama aikaa vaikka 50 henkeä sinne. Joo, mutta meillä Et on, me, ei voida haastaa me, me, tällaisen me. On eri velvollisuudet siellä, että tietenkin televisiokuvan lähettäminen, niin kuin ymmärrät, niin se on, se, se, se vaatii nyt pikkusen erilaisen niin kuin, ää, staavin. On, no, se vaatii justiin kaikki nämä Ballandertin vastaavat sinne mukaan. Selvä juttu. Kysyn vielä yhtä viimeinen kysymys nyt sitten tähän näin liittyen, niin Matti tulee ehkä sulle, että miksi ylipäänsä ylen pitää tuottaa tekstisisältöjä? Sen takia, että se on yksi tapa jaella sitä sisältöä. Se on, ihmisethän sen valitse. Ihmiset käyttävät mediaa niin kuin käyttävät, ja meillä on lakiin perustuva velvollisuus tavoittaa kaikki suomalaiset niillä keinoilla, jotka käytettävissä on. Selvä juttu. Kiitoksia, kiitoksia vierailusta kummallekin. Tässä oli hyvä setti.